kaivuin muistoihin. Voi romantiikkaa sisältää myös pankkikirjakin. Se pankki oli syppi erään torin laidassa. Mä maineessa kai siellä olin sangen saidassa. Kun nostin kympin kaksi kerrallansa vaan. Ja saman kassan eteen jäin mä odottelemaan. Se kassa mua katseli ja hieman hymyili, kun tuttu mies taas tiskin ääreen tulla lymyili. Mä otin kirjan taskustani kädet täristen ja sanoin kympin nostaisin mä ääni värisen. Mä siinä häntä katselin ja sydän hakkasi. Hän silloin tällöin silmäyksen minuun nakkasi. Hän aikansa kun näppäili, niin antoi kympin taas.